No hyvää päivää! Minä olen ihan vaan Käpy ja tervetuloa mun jumppatuokiolle. Tänään me kirjoitetaan nimiä. Mä meinaan kirjoittaa omaa nimeä ja sä voit kirjoittaa vaikka sun omaa nimeä. Ja ihan ekana se kirjoitetaan kyynär päällä ja sen voi kirjoittaa ilmaan. Yes! Sit voi kirjoittaa vielä toisellakin. Ja jos ei tila mennä riittää, niin sit voi kaartaa tonne noin. Yes, hyvä. Sitten seuraavaksi kirjoitetaan jaloilla, vaikkapa varpailla. Sä voit itse päättää, haluatko kirjoittaa ilmaan vai maahan. Mä kirjoitan maahan. Tosi hieno. Sitten voi kirjoittaa vaikkapa navalla. Ja sen voi kirjoittaa ilmaan. Hop, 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 hop. Tää on vähän haastavampi. Pääpisteet. Ja ihan lopuksi vielä nenällä. Yes. Siinä oli mun pieni jumppatuokio. Hei hei!